Good morning. On aikainen aamu. Kello ei oo vielä edes 6, koska se on aamusali 6.30. Sitten etätyöpäivä himassa. Sen jälkeen käydään Tapiola-festivaalia. Viikonloppu tulee hyvää paikkaa. Se on tän kanavan isoin bodari tää. Taas painavas vyöry. Se ois perjantain työpäivä takana päin ja sitten koiran kusetus ja käymään iltasen Tapiola-festarin parissa. Katsotaan onko Tikkurila-festivaali vai Tapiola-festivaali kovempi. Tää on ihan mahdoton. Tää jää tälleen tsiikaille. Tuolla menee 500 kilsan päässä koira. Ja tuolla menee toinen koira. Mä en tiedä huuteleeks tää sinne silleen, että hello, olen kiimassa. Kato. Akka he. Ja toisaalta haistaa myös. No niin, kiimakalle. Mennään nyt. Hei. Täällä on menossa. Haistuu tunnelmaa Tapiola-festivaalia. Mandi Dusty. Tää on aika hyvä tuote. Ollaan sen verran vanhoja. Ai en mä tiedä silloin. Tälleen hitaasti nousen. Vähän imuroin tossa ja nyt mä syön lökonkaan ja sit mä lähden sen kanssa ulos ja sit me lähdetäänkin liikenteeseen. Lidlin sydänleipä on aivan törkysen hyvää. Lidlin sydänleipä gang. Aamupalaa ja nollapodi, oh yeah. Söikö sä? Yeah. Akka on ollut aina tosi kova pesee itteensä. Harvoin niinku näkee niitä tippoja juoksujen aikana, mutta yleensä näkyy vasta sit kun alkaa olla jo tosi haaleita. Käy aina kerran kuukaudessa, kerran parissa kuukaudessa jostain Stockmannista tai jostain muualta. Kaikki talousaineet. Niin sanottu kemikaalireissu. Se on siitä tiedossa, en mä kyllä mitään muuta kuin varmaan talouspaperi, vessan raikastimet, sit joku kunnon happopöntö vessanpöntöllä, joka pystyy scrollittaa ylöspäin. Tommoset vaahdet on huikeet. Ui vitsi, tuo oli kun pieni tyttö tanssii TikTokille Lush Life Charalanssin päissä. Voidaan niinku löytää hyvää pyykkietikkaa, mikä on oikeesti semmonen fresh. Nyt päässyt loppumaan, mä oon nyt just löytänyt, se on hyvä tuote. Mä en tiedä onko jotain vielä parempaa, kertokaa te. Voisi olla ihan reaaliaikainen osteesta. Talouspaperi. Kinder Bueno. Akalle 2 herkkupussia. Sitten on hoitolaa 1 herkkusylle. Tämmöstä akkuneste vanhaa kunnon energiajuomaa. Me ollaan ehkä joskus Aleksin kanssa juotu tätä nuoruudessa Sipoossa. Pyykkietikka. Hyvä ylöspäin ammuttava vaahto. Ja kylmyvesuaine. That's it, 21 €. Akuutti autopesu Käpylässä. Se on aina kuvauksissa perus. Mullakin on nyt mukana kaiken maailman reflejä ja heijastimia ja salamaa ja muuta, mut yleensä sitä kuvaa vaan ihan vaan luonnon valolla. Varsinkin näissä sarajutuissa on ehkä sen tyyli, enemmän se luonnollisuus. Nytkin on aika kiva tämmönen pehmeä valo. Rikottua valoa. Toki kohta se alkaa varmaan paistaa suoraan, kun me tässä hehkutaan. Se ois nyt... Onkohan mä siis virallisesti muotikuvaaja, kun mä kuvaan noita sun juttu? Todellakin. Tästä lähdetään eteenpäin. Kiitos jälleen. Kiitos. Sara tuo mut aina Espooseen. Joo, nyt tutustuttiin taas uusiin alueisiin. Vantaalainen lähtee takas Vantaalle.
Moikka! Bye bye! Moi mammu! Merellinen Helsinki on kaunis. Onks hyvä? Vitsi mikä paikka tää Lauttasaaressa poliisin kesäasunnossa. Tää oli tämmönen kesäravintola buffetti. Otettiin täältä jäätelöt. Aika hiton makea. On grillimestaa ja kaikkea ja ihan rantsus. Mennäänkö me festivaaleille kattoo musiikkia vai ollaanko ilta ja pelataan Pleikalla Minecraftia? Minecraft? Joo. Kato miten hieno maalaus tuolla on tuo sähkötolpas. Ketä sä fanitat? Siui! Maunon kanssa tänään me juhlistetaan siis koulun alkua, eiks niin? Niin. Maunon valitsema illallinen totta kai MCD ja taustalla valmiina Minecraft, ensimmäinen kerta Minecraftiin. Niin hienoa. Hyvää koulumenestystä Mauno. Joo. Tuolla on joku velho. No ei se velhokin osaa. Varo! Nonni, se on saamupala-aikaa. Nyt saatte siis Maunolta rehellisen smoothien arvostelun. Okei, tää on 1–10. Joo. Eka haju. No niin, vaikea sanoa. Tää on varmaan 7. 7. Mitäs koostumus? Ihan hyvä. Osaatko arvota ainesosat? Väri. Mistä se väri tulee? Mustikasta, Muistatko mitä me ostettiin eilen? vadelma ja mansikka. Ei oo mansikka. Se on semmonen keltainen käyvä hedelmä. Banaani. Banaani. Ja sit vielä semmonen, mistä tehdään puuroa. Kaura. Kyllä. Ja juusto. Ja vesi. Oot sä huomannut, että sulla on viikset? Joo, koska mä oon messissä. Koiralenkki ja futishommi. Oliks hyvä salmiakkipastilli? Eikö oli lappu? Häh? Oli tosi hyvä. Joo. Elikkä jos sä hyppäät sen tolpan yli, niin sä oot Helsingissä. Noin, nyt sä oot Helsingissä. Nyt sä oot Vantaalla. Hei! Ja Helsingissä. Ja Vantaalla. Aika hyvä juttu. Vantaa. Helsinki. Sieltä löytyi Maurille. Hieno. Mitkä se Mauri sai? Näytä. Wow. Mitä teet? Apteekista hakee diabeteslääkkeitä. Aina riski. Onko jonoa vai ei? Vittu näyttää sellaiselta. Katoin tossa Rebelwerksin uusimman videon, niin ai jumalauta tuli paskafiilis kyllä sen puolesta. Vittu et noi varkaat on hirviö sakkia. Mikä oikeuttaa tuommoista paskasakkia turmelee toisen ihmisen vuosia tekemän työn? Ai. Mä lupaan Friba-rundilla kanavoida kaiken mun negatiivisen energian 60-vuotiaasta talttahammas hemmosta kiekkoihin. Vittu mitä porukkaa. Hakee, tunnustelee, fiilistelee. Älä vittu. Kaveri painaa hommia tuon. Vähän tunnelmaa.